Meitsillä tippui kananmuna kenno lattialle ja meni suuri osa kananmista, tai ainakin 1, 2, 4, 5, 6 kananmunaa meni rikki. Eikö se tarkoittaa sitä, että tällä videolla meitsi leipoo jotakin? Elikäs mä ajattelin tehdä tosi jäälautta leivoksiin. Niin ensiksi vaatetaan voi ja sokeri. Voita tuli 100 grammaa ja sokeria sitten 0,5 desiä. Sitten aletaan vaahtaa. Se on oikein hyvä. Nyt sitten lisätään kuivat aineet. Eipä lisätäkään vielä kuivia aineita, kun mä unohdin farinisokerin tuosta alusta, kun se pitää vaahtaa kans tuon voin kanssa. Eli voi ja sokerit vaahtetaan. No nyt se on hyvä ja nyt lisätään ne jauhot. Tai siis kuivat aineet. Eli pistetään 2 desiä jauhoja, 0,5 teelusikkaa leivinjauhetta, 1/4 teelusikka soodaa ja 1 teelusikallinen vaniljasokeria. Ja sit laitetaan ruokalusikallinen maitoa. Ei kun siis... Ei laiteta ruokalusikallista, vaan laitetaan... puolikas ruokalusikallinen maito. Sitten voidellaan vuokaa. Sen jälkeen taputellaan toi pohja tai ikinä tänne vuokaan. Niin ja piti tuohon pohjaan tosiaan laittaa 2 kananmunan keltua sitäkin. No nyt tää pohja laitetaan tänne vuokaan. Tadaa! Ja sitten pilkotaan suklaata. Näin, ja sitten marengin tekoon. Elikkä 2 kananmunan valkuaista vaahotetaan. Ja nyt lisätään sokeria se 1,25 desiä vähitellen. Niin joo, ja uuninkin voisi laittaa päälle. Eli 175 astetta. Ja nyt sitten tää marenki tuolta levitetään vaan tähän päälle. Näyttäisi sille, että tolla määrällä mitä mä tein, niin tota tulee kyllä ihan liian vähän tähän, että tehkää sittenkin minummin vaikka 3 valkuaisella tuota marenkia, niin riittää varmasti. Tämä joudun nyt tekee vähän lisää. Ja sit se vaan uuniin. Minä tässä jatkan syömistä, niin menkää sillä välin tilaamaan tää kanava ja kommentoimaan ja tykkää videosta. Moikka!